Et sit vittu aja päältä. No niin tähän näin vaikka. No niin hyppää ulos. Henginen off. No niin nyt se on jumissa, nyt sä et pääse sitä vittu. Ootko varma? Joo. No voi vittu. Mitä jos tapahtuu? I'm dead. What? Mitä sä teit? Mä ammuin renkaan paskaks. Sä ammuit mut! Vittu mä ammuin sen renkaan paskaks. Vittu. Mä ammuin sitä rengasta. Mitä vittua? Mitä sä teet? Ei jumalauta. Kiitti! Ei, mutta niin mä vittu menetin mun aseen ja kaikki. Mä en edes pysty luuttaa sua, mitä helvettiä. Rakkaan kun mä oon renkaan sisällä! No kyllä pystyy vittu, vaikka oot vittu kyrvän sisällä, saatana. Mitä? Ei rekka mene paskaks vittu, jos sä ammut sitä renkaaseen. Nyt se hävis! Nyt se koko rekka hävis! What? What? Säkin hävisit. Ei vittu GG. Tuu kattoo striimiä äkkiä. Näet mitä mä teen. Mikä se sun striimi oli? Duracell Puppu 420. Hei täällä on toinen MP133 shotgun. Mä en näe sun striimiä. Kuiset. Duracell. Sähän seuraat mua tuolla vitsissä. En seuraa näemmä. Mitä helvettiä? Kyllä mulla vaan näkyy, että sä seuraat. Kai. Mitä vittua? Miten sä pelaat? Ei siinä. Siis mulla on sama nikki, mikä mulla on yleensäkin. Duracell. Duracell 9 Destiny. Duracell Pupu 420. Jakso. Niin. What? Don't kill me. Siellä. Don't kill me. Don't kill me. I'm friendly. Friendly. Can I get some guns? Like I get out. Please. Yes, please. I want to play this game. No pitääks mun linkata sitten, saatana? Siinä. I feel exhausted. No niin, joksa nyt katot? Ehkä. I'm doing this for you. Ehkä.
doing this for you. Electrolux. Because I killed you. I feel guilty. I must kill myself. Goodbye. Vittu et kiertää. Ampuuko se itses oikeesti? No joo, kun mä tapoin sut, niin vittu, niin. Mitä vittua mikä jätkä? Oi vittu mikä jätkä. Vittu mä arvostan sua. Se ei oo ku Daisy, vittu. Mä saan 4 tunnissa samanlaisen käärin, nopeamminkin. Eiku ei jaksa.